Meidän keittiömestari näyttää kuinka kala fileroidaan tai toiseltaan raadellaan. Katsokaa! Meidän tarvitsee saada ainakin 10... Mulla on muuten semmonen homma, että pidepäs kuule vaan pienempää suuta hei. Meidän pitää tätä opetusohjelmaa nyt tässä yllä, että mehän tarvitsemme näitä haukia yhteen soppaan vähintään 20 kiloa, että saamme 4 hengelle jonkinnäköisen pienen maun soppaan edes, kun tämähän menee niinku raateluksi. Katsokaa kuinka ahvenkin menee kauniisti piloilla. Nyt loppuu näköjään. Nyt loppuu vittuilu. Katsokaa, keittiömestari hermostui. Kokki kolmonen ei jatku enää. Kokki kolmosta voimme jatkaa hänen ystävänsä opastuksella, kuinka limatuubi yritetään saada irti lihat ruodoista, mutta en tiedä kuinka tämä nyt onnistuu sitten. Vähän onnistuu aina, kato. Katsokaa tarkasti, ottakaa oppia nuoremmat. Puukko sisään. Kerropas kuinka sinä tämän teet nyt. Minä? Ei mitään muuta kuin tuosta ruotoa myöten. Suurin piirtein. No. Siitä tuli kaunis vile. Siellä jos olisi lusikka, niin sais jotain. Sais sen mikä meni direktöörillä vähän niinku pilalle, niin sais senkin makuun. No. Ei muuta kuin pilettä, mutta ei pilettä. Maisema teillä on erittäin kaunis täällä nyt. Tää piikistä kato. Sä peset saatana sitten. Mä sitä pesit toista. Ei, hei, jos kun ollaan televisiossa, niin ei saisi pitää tämmöstä. Ei kannattais mitään ruveta tehekään, jos ei ole vehkeitä peritty. Se on ihan... Kaikki surkeampi asia on. Olipahan noin. Eikä tälläkään tee mitään. Mitään tää on, ei se käy siihen tarkoitukseen. Kun ei ole yhtään työkalua, mikä kävi. Ei kannata lähteä halkomettään sorvarin työkalulla perkele. No tekin varmaan voi pitää paikkaa. Tässä meidän kokki 3 vai 4, kun tämä nyt on, niin tämä itse direktööri on sitä mieltä, että työkaluissa on vika, ei miehessä tällä hetkellä. Että... Tossa on muuten tommonen syöpäkasva. Missä päin? Tuossa. Aha, täällä on syöpä. Tämähän sädehoitoa vähän puukolla ja siitä syöpä kasvaa. Minun mielestäni se on niin tämä vatsaevä, mutta sehän voi jostakin vaikuttaa syöpä kasvamaan. Tämä on semmoinen rusto. En tiedä, mutta meillä on syöpään lääkitys. Sekin se kuulostaa pikkusen niin mukavammalta. Konjakkilla liekitettyä. Jaha, tämä on nyt kokki 4 niin ohje, kuinka liekitetään.